valonlojahti merkitsee tätä taivalta Koplassa, että sillä tarkoituksella tänne on tullut pelaamaan, että mestaruus otetaan ja vielä sitä ei ole otettu, mutta jahti jatkuu. Jaa, no ehkä eniten on jäänyt kaihertamaan mieleen tuo 2018 eka finaali, että kaksi kertaa keskeltä takaa läpi ja molemmilla kerroilla mainosaitaa, että en tiedä mitä olisi tapahtunut, kun se läpi olisi mennyt ja oltaisiin jopa se voitto siitä kairattu ekasta pelistä, mutta turha näitä jäädä murehtimaan. No ei ehkä, no jos nyt yksittäistä hetkeä, niin ehkä se viime vuonna neljäs finaali, kun sai sen ratkaisupinnan lyöä ja pitkitettiin vitossarjaa, niin olihan se hieno tunne. No niin, eli otin tällaisen taulun, joka muistaakseni ollut mulla mukana joka kesä, kun Kouvolassa ollut ja nyt kun tämä viimeisen vuodenkin ollut. Eli tässä on meidän koira Julia, se antoi mulle silloin aikanaan mukaan, että koira jäi Jyväskylään, mutta mulla on sen tää muisto siitä. Toki nyt on toinenkin koira, mutta se on niin rauhallinen kaveri, ettei sitä haittaa, vaikkei siitä kuvaa olekaan mukana. Konsta Kurikka. Hyi olko. Mahtavaa. Mahtavaa. Pitkä. Kuka se on? Hieno laji. Kehittyvä taiteen laji. Odotus. Tärkeää. Saa lyöntimäärää suuremmaksi. Joo, eli Elkulle, Pitkäsen Eliakselle sellainen kysymys, että näin tuoreena aspitilin avaajana, tai en tiedä, että onko vasta avaamassa, niin avaako muillekin, että miksi tällainen kannattaa.